Partanen, mä oon 20 vuotta, mä oon kotoisin Espoosta. Mä treenaan taekwondoa tosissaan ja EM-kisat oli Montreuxssä. Eka kierroksella mä voitin ja tokalla kierroksella tuli vastaan Lontoon Olympia 2 ja se oli tällä kertaa vielä kovempi, että sitä mä sit hävisin. Taekwondossa on se, että se haastaa kehoa ja mieltä, että sun pitää pystyä tekemään hyviä päätöksiä, hyviä ratkaisuja. Sit se on nopea temposta ja se on just silleen, että se kaikki on kiinni nimenomaan siitä hetkessä. Ja kun mä rakastan haastetta, niin musta on ihanaa, että se haastaa sekä kehoa että niinku aivoja. Mä oon lähdössä Venlojen viestiä avausosuudelle. Mä oon Lotta, mä oon 15 ja mun päälaji on uinti. No mä oon uinut pienestä asti, mutta kilpauintia mä oon harrastanut pari vuotta. Uinti tuli siinä, että yhdessä vaiheessa vaan napsahti, että hei, tää on vaan tosi kivaa. Ja sitten se on vaan jäänyt salibändiä, ratsastus, suunnistus. Mulla on aika paljon lajeja. On ollut just isosiskoja, jotka kans tykkää liikkua, niin sit on vaan liikkunut siinä mukana ja siitä on vaan tullut vähän niin kuin elämäntapa, että aina vähän liikkeessä. Ennemminkin se, että kun olisi katsottu yhdessä perheiltä jotain televisioon, niin sen sijaan me lähdettiin mieluummin tekemään jotain muuta. Että käytiin just yhdessä laskettelee, golfaa, suunnistaa, vähän potkii palloa. Että se on aina se, että ne on aina halunnut meidät niinku liikkeelle. Lotta saattaa asiat, jos varsinkin suunnistuksissa katsoo, niin se saattaa ehkä vähän maltillisemmin. Että kun mä oon vähän sellainen, että okei, nyt mennään lujaa ja nyt vaan mennään, niin Lotta silleen, että se osaa ottaa asiat niinku tarkemmin ja rauhallisemmin. Jenna on silloin positiivinen asenne ja se on aika kunnianhimoinen. Se näkyy aika hyvin kyllä sen tuloksissa, että se jaksaa tehdä niitä treenejä, niitä kamaliakin. Ja sitten se luo ympärilleen semmoista positiivista energiaa, että ne muutkin siinä ympärillä jaksaa. Ollaan jaettu osuus, että mä oon avausosuudella, koska musta on kaikista makeita Venloissa. Kun mä oon ollut kattoo Jukolaa ja tälleen, niin se lähtee, että kuinka se ihmismassa lähtee liikkeelle, se voima mikä siinä on. Niin mä haluan olla avausosuudella. Ja sitten kun Lotta on nuori, niin sitten se saa sen lyhyimmän osuuden ja sitten äiti on ankkurina ja sitten Milla saa sen, onko se nyt 3. osuus siinä tapauksessa vai toinen? Tää on nyt mun ensimmäinen kerta, että nyt mulla ikä riittää. Vähän jännittää. Nyt on kyllä tärkein se, että kaikki pääsee niinku hyvillä fiiliksillä ja kukaan ei tee mitään tyhmiä niinku pummeja ja tällaisia, että kaikilla on niinku hyvä fiilis se oma radan jälkeen, niin kyllä se on niinku nyt se päätavoite ehdottomasti. Mun tavoitteena on vaan se, että kaikki pääsee sieltä metsästä pois. No, oishan se kiva, jos me saataisiin tiputettua sitä meidän lähtösijaa. Ja sitten olisi kiva, että kaikilla olisi hyvä fiilis sen jälkeen. Edes jotenkin hyvä fiilis, että on päässyt pois metsästä. Mä sanoisin ehkä joku 1000 olisi mun mielestä aika hyvä. Alle 1000, niin 999.